Moikka kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä esittelen tallin ja tää on vissiin jo kolmas kerta. Taisi ratsastetaan, niin siinä vissiin myös esiteltiin, en mä muista. Mut kuitenkin tää on taas uudistunut tää talli, joten pitää kuvata tämä. Okei, aloitetaan. Ensiksi me mennään päätalliin. Se on vain tämä tässä mun takana. Mä en muista, oliko se silloin viime kerralla sen ratsastavideon nimessä, mut kuitenkin mennään tänne. Täällä pitäisi ehkä vähän siivota, kun tää käytävä on aika purunen, mut kuitenkin. Mennään sisään. Eli tällainen tää talli on ylhäältä päin kuvattuna. Eli tässä on lilja. Ja se on tuo Andalusia, ehkä, en ole varma, kai se. Ja tamma. No nyt otin amun tähän, kun se ei muuten näkyisi tuolta takaa niin hyvin, niin mä mietin, että mä otan sen tähän. Amu, pysy nyt siinä. Eli tää on amu, tämä amuponi. Ja amu on siis Islannin ponitamma. Ehkä. Mä en tiedä mitään. Mä nyt otan kaikki hevoset tähän, kun näkyy vähän paremmin. Eli tää on Sofia ja arabihevonen, vissiin, ja arabihevonen tamma, hevostamma. Ja sit mä näytän vielä sen varsan. Ja tässä on muru, ja muru on arabivarsa tamma. Niin. Tää on vähän epätarkka nyt. Tarkenna. No kuitenkin. Tää on Nelli. Tää on Paint-hevonen, ehkä joku sellainen Paint-hevostamma vissiin. Ja tää on Nelli. Elikkä tässä oli tää eka talli ja vielä on 2 tallia ja sit pihatto. Mulle ponitalli. Tai ei mulla, siis isalla. No jos ette varmaan tiennyt, ennen oli Susanna, oli tallin omistaja. No nykyään on Isa. Te ette ole nähnyt vasta kuin sellaisessa musiikkivideossa. Ja sitten täällä on sen sisko tuo Iina. Mä voin kutsun ne tämän videon lopuksi, niin sit näette ne. Kun ette ole vissiin nähnyt niitä vielä kunnolla. Ette ainakaan Iinaa, ette tiedä. Mut isän näette siinä musiikkivideossa. Okei, mennään pihattoon. Siellä on vähän kylmä, kun siellä on pikkasen lunta. Elikkä tässä on Bob. Ja Bob on tinkerhevosori vissiin. En mä tiedä yhtään mitään. No, toivottavasti on tinkerhevosori. Tai jos ei mikään ollut sitä, mitä mä sanoin, niin sit mä huijaan teitä. Älkää uskoko muun ihan heti, kattokaa Googlesta. Mä nyt vaan arvailen. Ja tuolla on uljas quarterhevosori. Ja tässä on Lilli ja vanha tuttu Lilli. Ja Lilli on Englannin täysveristamma. Ja sitten täällä on Nalle. Nalle on mun hoitohevonen. Nalle on Norjan vuono hevosruuna. Ja Nalle on niin ihana. Mä rakastan Nalleen niin ihan sikana. Kun se on mun hoitoheppä. Mä haluan, että se olisi mun umas niin kiltti ja ihana. Okei, mennään seuraava talliin. Mitä mä nyt tähän jään pöliseekään? Mä en tiedä, ootteko te tätäkään tallia nähnyt. Tää on vissiin niin uusi. Tää on siis tällainen glitter. Tää on glitteriä nää ovetkin. No nyt näette, ovet on glitteriä. Niin, ja täällä on aika paljon sellaisia hevosia, mitä rotua mä en tiedä. Joten mun täytyy yrittää vaan arvailla. Ja elikkäs tässä mun takana. Tässä tämä on. Mun täytyy käydä vessassa. Tiedättekö, et vissiin tiennyt, että tallilla on vessa. No pakkohan siellä on olla. No te ette vissiin tiennyt, että tällä tallilla on vessa, mutta pakkohan niillä talleilla on aina vessa alla. Muuten pitäisi mennä kotiin. Täällä on vessapönttökin. Tuollainen normivessapönttö. Mennään sinne nyt. Ja nyt ovi kiinni. Kukaan ei saa nähdä. Täällä mä oon. Sitten kun tää käsienpesu alas, tää on vaan vessanpönttö.
Pitäisi olla käsienpesuallaskin. Elikkä siis tämä tässä on Candy. Ja tässä on siis Candy. Candy on tamma. Ja mä en rotua kyllä todellakaan tiedä. Joten jos haluatte tietää näitä mitkä ne on ne rodut, niin kattokaa Googlesta. Kun näette rotuista, mä en tiedä kun vissiin yhden. Joo, niin kattokaa Googlesta. Tää on siis Candy-tamma. Ja ei kerro paljon. Sitten tässä on Risto. Risto on, mikä se oli? Risto on ruuna ja jo rotu on ehkä joku Norjan kisahevonen. En minä tiedä. Joku kisahevonen se silti on, tai kisaponi. No, oliko se Norjan? No vissiin, en mä tiedä. Kattokaa Googlesta. Ja tässä on Lumi, ja Lumi on tamma, ja rotu en tiedä. Ja tässä on Apollo, ja Apollo on ori. Ja jos tietysti Leistali Rambon, kun tää on lunantalli. Tää on lunantalli. Mut jos tietysti Leistali Rambon, niin siellä kun on se Felix, niin tää on samanlainen kuin Felix. Mutta se on Apollo. Se on yhtä tyyppi. Ja sitten meillä on tässä Kapu. Ja Kapu on ori. Ja mä en tiedä, onko se ehkä Olderburgin ori. En oo 100 varma, kattokaa Googlesta. Ehkä Olderburgin ori. No kuitenkin Kapu. Ja tässä on Luna, meidän nimikkoponi, kun tää on lunantalli, Leistali Luna. Niin. Eli tää on Luna, ja Luna on englannin täysväristamma. En oo ihan 100 varma, mutta on melkein varma. Joo. Luna. Sitten on Pilvi. Pilvi on tamma, en tiedä sen enempää. Rotua en tiedä. Ja tässä on musta vanha Rampo. Mä en tiedä rotua. Ja se on Ruuna. Ja Rampo on sen nimi. No se on vähän niinku, no kuitenkin. Ruuna ja vanha pappurainen. Ja sitten viimeisen talliin. Ensimmäisenä meillä tässä on Freija. Ja Freija on tamma. Ehkä friisiläinen, en tiedä. Ehkä, en tiedä. En oo 100 varma. Joku friisiläinen ehkä. Tamma ja Freija. Sitten tässä on Spirit ja Spirit on ori, en sen enempää tiedä. Ja sitten tässä on mikä se on? Kristo ja Kristo on ori ja ehkä Andalusian ori, en ole varma. Ja sitten meillä on täällä Donna ja Donna on tamma ja Donna on paras hevonen, mutta Donna on Hannoverin hevonen ehkä. Sitten kuka täällä on vähän kuukahtanut? Prinssi ja Prinssi on ori ja ehkä Andalusian hevonen. No kuitenkin siinä oli ainakin nämä kaikki tallit. Ja pitää esitellä vielä ehkä varustehuone. No en tiedä tarvitseeko esitellä varustehuonetta, mutta mä nyt esittelen. Voin nopea kertoa. Tässä on pesupaikka. Ja tässä on varustehuone. Tuossa on heinäpaali. Tuossa on, näkyy vähän huonosti. Eli tää on harjapakki. Ja tuolla vaikka mitä. No, ei nyt tarvitsisi niitä pieniä asioita esitellä, mutta mä esittelen. Tässä on 2 vihreät omenat. Omenako se on paljon enemmänkin, mutta no, mä nyt esittelen vaan 2. Eli tässä on vihreät punaiset omenat. 3 kypärää, näkyy vähän huonosti, mutta ne on kypäriä. Voin näyttää tähän tarkemmin. 3 kypärää. 2 harjaa. Toinen musta näyttää vähän, että se olisi kypärä, mutta se on harja. Sitten 2 sukaa. Sitten on rehupussi. Porkkanat. Kaviokoukku. Miksi tää näkyy näin huonosti? Ja siinähän ne olikin. Ja sitten tässä on satulatellinen ja tuolla sen takana on siellä on 3 satulaa nuo 3. Ja sitten siinä vieressä on 3 suitsea ja sitten siellä on 5 riimua. Se 1 on, siinä on 2 päällekkäin, jos huomaatte. Eli niin kuin tässä, missä on tämä, niin siinä on 2 päällekkäin. Ja, eli ja kenttä oli tuo, vähän sotkunen.
Ja kuitenkin otetaan tähän loppuun meidän arvovieraat. Kyllä pitää arvovieraita on, mutta kuitenkin. Iina! Moikka, mä oon Isa ja mä oon tallin omistaja ja mä oon 40-vuotias. Tasan 40. Ja mä oon tallin omistaja. Hei Isa, nyt on mun vuoro. Ai. Ja mä oon siis Iina ja mä oon mikä se nyt on? Isan kaksoissisko. Ja mä oon Iina ja 40-vuotias sama. Ja mä oon tallityöntekijä. Mä haluan olla tallin omistaja. Miten mä voi olla, kun Isa on se? No, kuitenkin. Moikka! Muista tykätä video, jos tykkäsit videosta. Ja tilaa meidän ei se nyt Tallinkaan kanavaa, mutta tilaa tämä Ikaros-kanava. Se nyt on Ikaros. Niin tilaa tämä kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja moikka!